Joo, terve. Tässä Joni. Eli siis uusi 609. Tässä on hetki aikaa, kun mä oon tehnyt tästä videoblogia, niin mä mietin, jos mä tekisin tähän tällaisen tilannekatsauksen vähän yleisesti tästä tilanteesta. Joo, no nyt kun pääsin sen lukion läpi, sitten alkoi tämä koulutressi tähän seuraavaan kouluun. Otin asunnon toukokuussa ja muutin nyt tänne sitten heinäkuussa. Nyt on aloitettu koulu elokuun lopulla. Ja sitten täällä nyt on viihdytty se nelisen kuukautta. No melkein 4 kuukautta jo. Arkisin tähän on tällaista, että kouluun aamulla, koulusta illalla pois. Sitten istutaan tässä koneella. Aika sieltä normaalia. Juu, ja sitten jos on niinku, ja sitten perjantaina yleensä autolla kyydillä kotiin vanhempien luo sinne istumaan ilmaisen ruoan perässä. Ja se oli minun kuulokkeet tippumassa maahan, mutta ei siitä mitään. Joo, tämä on tähän tästä odottavaa tilaa. Että kun joulukuun selviää, miten erikoistumiset menee, että pääsenkö sinne haluamalle alalle, eli siis peliohjelmointiin. Mutta en nyt vielä itsekään tiedä, että miten ne jaetaan ne ryhmät ja onko siellä tilaa meikäläiselle. Siis silleen niin kuin kyllä mä luokkaan kuitenkin lukuna. Joo, no kuten tässä nyt on tämä video, minkä tässä teen. Niin mietin, että voisin kyllä tässä samalla niin rukata miettimään näitä muitakin videoita, mitä on joskus tehnyt, että voisin ehkä parannella niitä tai jotain vastaavaa niin kuin parempaan, kun meillä nyt on tähän, niin vähän uudempi kone ja astetta parempi netti, 100 megan netti, ei sellainen, pystyy vähän paremmin näitä juttuja tekemään ja uploadaamaan ja nauhoittamaankin tietenkin. Joo, no katsellaan, miten tässä nyt kehkeytyy ja tuleeko tässä nyt mitään ihmeellisempää? Koitetaan nyt saada nämä koulut ainakin kunnan läpi. Jos katsotaan taas 1,5 vuoden päästä uusi videoblogi taas, niin taas selviää paremmin, että mikä on tilanne. Joo. Kiitoksia tästä ja nähdään taas.